Vuosiyrittäjänä ohjelma on kurssi, jolla voi harjoitella yrittäjämäisiä taitoja. Siellä voi perustaa harjoitusyrityksen oman liikeidean mukaan ja sitä voi pyörittää sit lukuvuoden ajan tai vaikka lyhyemmänkin ajan niin oikeiden asiakkaiden ja oikein rahan kanssa. Yrittäminen voi olla hyväksi monenlaisille persoonille. Oikeastaan se, mitä yrittäjyyteen tarvitaan, on innostus, tietynlainen luovuus ja halu luoda sitä omasta ideastaan bisnestä. Luonteenpiirteitä se ei oikeastaan välttämättä vaadi mitään tiettyjä, kunhan on semmoista innostusta ja päämäärätietoisuutta ja sisukkuutta ehdottomasti kyllä tarvitaan. Yrittäjyyteen kuuluu aina riskejä, mutta järkevällä suunnittelulla ja vähän ajatustyöllä ne on hallittavissa kyllä. Voi miettiä aina, että tarkasti, että kenen kanssa tekee yhteistyötä tai ketä palkkaa sitten, kun päästään siihen asti. Sijoitukset on hirveän tärkeitä, että kuinka paljon sijoittaa ja uskaltaako ottaa lainaa ylipäänsä. Vuosiyrittäjänä kurssilla esimerkiksi lainanotto on kiellettyä. Siellä riskit on muutenkin hyvin minimaaliset, koska opettaja on koko ajan tukena ja esimerkiksi se sijoitus on rajattu 10-100 euroon, eli sen enempää rahaa ei voi menettää. Vuosiyrittäjänä ohjelma sisältää tai tarjoaa paljon mahdollisuuksia. Se on oikeastaan niin kuin oman tahdon mukaan, että haluaako vain pienesti kokeilla sitä yrittäjyyttä ja sitä omaa ideaa vai haluaako oikeasti lähteä käynnistämään yritystoimintaa. Osa opiskelijoista jatkaa suoraan tämän vuosiyrittäjänä vuoden jälkeen ihan oikeassa yrityksessä tai oikeana yrityksenä ja osa taas pitää sitä kivana kokeiluna ja jatkaa opintopolkuaan esimerkiksi eteenpäin. Me ollaan kansainvälinen järjestö, joten mahdollisuuksia löytyy myöskin ulkomailta. Eli jos kiinnostaa kansainvälinen toiminta tai verkostot, niin semmoisen pystyy myöskin meidän kautta tavoittamaan. Vuosiyrittäjänä kurssi on maksuton opiskelijalle. Ainoa raha, mitä siinä tarvitaan, on se alkupääoma siihen omaan yritykseen, mutta sehän on silloin opiskelijan omaa rahaa. Ja se on rajattu niin, että vähimmillään 10 euroa pitää sijoittaa siihen omaan yritykseen ja maksimissaan 100 euroa. Se oikeastaan liittyy siihen, että paljonko sitä rahaa tarvitaan, että mitä se business on. Jos tekee vaikka palvelutyötä, se voi olla, että sitä ei tarvita sitä kymppiä enempää, mutta jos haluakin tehdä, tuottaa jotain tuotteita, niin siihen voidaan tarvita muutama kymppi. Jos yrittäjyyteen kaipaa apua, niin sitä kyllä varmasti saa. Vuosiyrittäjänä ohjelmassa on jokaisella yrityksellä oma mentori, joka on useimmiten pidempään liike-elämässä toiminut yrittäjä tai liike-elämän muu edustaja. Lisäksi apua saa opettajalta ja totta kai vertaisilta eli muilta yrittäjiltä, harjoitusyrittäjiltä. Ja lisäksi tietenkin me Nuori Yrittäjyys ry:n henkilöstö ollaan mielellä apuna kaikessa tähän liittyvissä asioissa. Jos sä kiinnostuit, että kuinka vuosiyrittäjänä kurssille pääsee, niin toki aina oman opettajan kautta voi kysellä, että vetääkö hän näitä kursseja. Ja jos ei tunnu siitä helposti löytyvän, niin meihin Nuori Yrittäjyys ry:hyn voi olla yhteydessä vaikka minuun suoraan. Mun sähköpostiosoite on noora@nuoriyrittäjyys.fi, niin minä autan sitten eteenpäin.